Well, the whole thing started when Ismail Anko called me up one day and he said, "Hey, Raul, you want to write a piece for 100 electric guitars?" So now the band is going to be 38 guitars and 4 percussion players. Devo ensinen Bartok pits. Joo. So the där är väl liksom riktigt så där heavy. Alltså jag räknar 2 alltid före, för det är 3 och 2, va? Så jag räknar 1 2 1 2 3 1. Ja, det var redan där. Det kommer att liksom 1 2 1 2. Eller hur vill du ha det? Alltså, det är liksom Ja. Tämä on se lopputulos, joka syntyi, kun sovitetaan tuota balilaista rytmiä ja karibialaista rytmiä ja gaanalaista rytmiä. Ja sitten Nirvana melodia tyyli. Ja suomalaiset soittajat. Ja suomalaiset soittajat. 42 kappale yhteen. Really, I'm trying to go totally haywire with the piece. It should sound really crazy because of the sound, and the whole idea of 38 guitars is so crazy that it has to sound like that. I'm also conceiving of this as a it's almost like a performance thing. So that's why this piece is going to have a lot of this character of a like a theater of noise type of thing. Nyt ne on semmoisia, että ne just nyt ottavat kiinni. Nää kaksi, eli nää kaksi. Joo. Eli nää kaksi. Joo, mutta se on just vähän ulkoa, niin vedä sieltä vaan ensin vähän kirjaimella. I'm going to let go all my instincts and just let it happen. Let the piece happen as it happens. It's going to be like it's going to sound like an improvisation too.
Toi on vähän, onks toi liian räkänen? Siinä pitää olla selvästi se kaksi taso. Simple and direct and visceral, something that you hear but you also feel it in your body. Viritämään D-kieli. Yep. Yeah.
I mean, there are a lot of composers that really feel that that's the main thing, is the writing of the music, and that they don't feel that it's even necessary to play it. But I mean, I don't feel that way. Obviously, I want the thing to be sounded. I want it to hear what it sounds. This piece is being written entirely for guitar, which is my main instrument, so I'm really writing it in a way for myself, times 38. Teillä on ihan oma tontti. Ne muut soittavat jotain glissandoja ja jotain vibraatoja sen päällä. Että se on semmoinen, myös semmoinen ääniviirako. Ja sitten teillä on toi bassojen kanssa. Pam, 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 pam. Ja se, totta kai se ääni pitää kuulua, mikä se ääni on. Mutta semmoinen lievä dempaus tuntuu olevan hyvä. Että se on aika perkusiivinen. Että te olette melkein kuin rumpuja siinä. Niin kuin. Tom, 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 tom. Joo. Meneekö toi taitekohta siitä, että seuraava osa menee suoraan todellisuuteen? Se menee suoraan. Ja ikään toi 9-4 tahtia, siinä ei ole mitään muu sen kummallisempaa. Sitten kun se tulee, siis se perus rumpukompi on niinku tam, pak, dun, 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 ko, ö, tak, dun, tak, dun, dun, dun. Sitten se 9-4 tahti, tak, kaks, ko. Yeah. Hyvä. Yeah. Ja nyt alkaa pikkuhiljaa crescendo. Every guitar part has to be very simple. That's the main thing. It has to be very simple to play, but that the compound sound of everybody playing together, that's where the complexity comes. That's where the sound comes from. Nyt se tuli vasta. Ja sit tulee, se oli se 9-4 tahti. Aivan. Reason I'm writing this piece for so many guitars, the way I've thought about it is I want to do things with the guitar orchestra that would be impossible to do with three or four guitars. Music has to be the type of music that you really need this many instruments.
Jarmo, onks tää sun ylä E? When we were rehearsing Apocalypso, we noticed that there everybody plays them everything in their own way. I was afraid of this, and that's why it made me feel that there was really no point in working on it at all, because I was feeling that there was there was no possibility for it really to sound tight and good. Niin kuin mä sanoin, ei se välttämättä ole niin, että me tavoitetaan, että prikulle sama soundi, päinvastoin, että se saa olla hieman erilainen, että siinä on eri tasoja, että sulla on nyt semmoinen botne-soundi ja sitten jolla oli paljon kirkampi soundi, että sitten sillä tavalla se menee, tulee hyvä blend toivottavasti. Three guitars is already difficult to make sound good, so that making it for 38 guitars makes it a wholly different thing, and I've never thought about it like that before. The basic difficulty with Apocalypso was that it was such a big ensemble of so many guitars, and I think that the first 3 months when I was thinking about it, I wasn't really quite sure that I really even wanted to do it. I hated the thought, so I put it off because I hated the idea of having to spend so much time doing something that I really wasn't, I'd never at any point thought that it was going to sound like anything. Thank you.
at the last moment when we were preparing, doing the sound check for the tent concert, I was trying to really until the very last moment get everybody to somehow unify their sound so it would be more together. But as it was, I mean, everybody still had their own totally different sound. Kuulette te kaikki siis niinku ihan hyvin tänne? Ja on tää nyt aika semmonen... Mä en niinku ainakaan... Hyvin ei tää kuulu, varmasti te kuulette aika hyvin, mutta... Eihän se tietenkään kenenkään ainakaan teidän ongelmaa, mutta mä ainakaan niinku tajuu ollenkaan niinku kuulemalla, että missä vaihtuu mitä. Niin sanon, se on kirjoitettu sillä tavalla, että siinä ei paljon juuri, se ei ole niin dramaattinen se vaihdos. Sen täytyy, se on just semmoinen... Niin kai siinä kuitenkin niin kuin aina on joku vaihdos. Että jotain no onhan siinä vaihdos. Niin. Mä en ymmärrä. Mä olen vanha tämmösiä näyttää. Orkesteri tuli syömään. Tälle päivälle ei ollut tilattu mitään, mutta ruokaa on. Eli päivän keitto tai sitten on spagettia ja jauhia. Sitten pyydetään sitten. Päivän keitto on mitä? Thank you.
Jukka Orma. Herald Jerkenheim ja kootut joukkuet. Kiitos.